oikea jalka siihen. Oikea jalka siihen. Fillari. No mä, mulla oli se fillari siellä. En mä pysty niinku... Eihän tosta pysty painaa edes. Mä tiedän mitä sä meinaat, en mäkään pystynyt. Siis tuntuu siltä, että se on niinku puhdas leuanveto. Siitä sä otat. Au! Mä koitan tän topita. Tossa on se. Vielä vähän alemmas. Siin. Mutta just mäkin sain sen ekan muovin nyt. Okei. Täällä ei ole ekan muovin vielä on. Se oli lähellä. Se oli tosi lähellä. Se käsi oli oikeas paikas. Se on tosi lähellä. Hetkeen huijausmeta. Okei. Nuta mä en kyllä pidä. Tarvii saada tää jalkamätsä. Jännittynyt. Ei ihan melkein. Ei ihan tonne kivelle saa. No niin, come on. Au! Sama vitun rystyset taas. Come on. Tuo lyö läpi toi krimppi. Oh! Varmaan vittu kymmenes kerta jo. Oh, I can see the bone. Ai iso! Ja sitten laitat vaan tekasen oikein ja sitten menet sen vitussa jos on se ote. Tos. Papapapapa. Viimein. Se oli tjäkä.
härkä. Me ollaan treenattu meidän koreen. Ja, mä en pitä. Asenne. Jerkust se on vittu kiinni. Mä en tiedä, onko se totta. Hyvä. Mut se sun touhuke ei oo kyllä hyvin. Niin. Vieläkin sattuu oikein sekä tuonne. Tuolla. Tuolla on kyllä ainakin yritit. Iso möhkäle. Se on niinku heitti sieltä. Sille pakaa. Kun sitä Lahden tietää. Oho, toi on vitusti parempi. Mitä sä teit nyt erilaan? Mä astuin ihan tähän reunaan. Joo. Nyt mä saan sen toukkarin nähdä tuon pidemmällä. Niin sit se ei olekaan enää semmonen, että mä oon tässä suoraan alla. Vaan mä saan vähän niinku leipäkin tähän. Näin. Okay. Nyt se on ihan vitusti parempi. Hyvä. Loppuun asti. Loppuun asti. Vittuu! Fuck! Märkä kenkä. Ypäs. Se on tämän märkä. Ei se oli mun kengän mukaan se kostelu. Vittu tota jalanvaihto oli helvetti. Mäkin yrittää. Se on kyllä kova. Se on oikeesti kova. Mut sä oot kova. Koitsä ristikaa sitä sit starttia? Sä astu seisomaan lähden edes jotenkin harkkoon. Tuo vois toimii. Kuvat odotukset on sen vielä, että nyt vetää tarjolla. Mikro vetää. Joo, mä astun tohon. Sit voi astua tohon päälle. Aha. Niin sitten ei tarvi kikkaa sen jalankaan. Musta se kikkailu ei paha. Se on vitu vaikea. Se on vaikein osa tosta. Se oli ihan vitun siisti näköinen kyllä. Tiedätkö, mulla olisi sulle video vetä, mutta Kalle ja Altti seiso mun kameraan. Videoon. Mutta emme sinnekään kyllä. Mä oon käynyt täällä 8 vuotta. No niin. 8 vuotta ja et on vielä. Au! Pata toi krimpi. Sittenhän mä siirrän ne jalat tonne alalle. Fucking fuck. Fuckin fuck. Jaha. Vittu ne märkii noin grimpit. Jos se liikuttais kive. Vaihtaa vaan nää päin. Joo. Heti kun mä näytän niitä riikin. Nee. Tuo vaan siitä. Onko se mahdollista vai ei? Vittu huonosti vasekäs. Fuck! Vittu saatana kurvaa! Aha. Vittu on kiinnostaa. Kiinnostaa vittusti. Kiinnostaa vittusti. Pitich! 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 Vittu on pitich! Paina. Meidän mä oon helpompaa tehtyä. Tää voit kertoa mulle. En tiedä, mä en yhtäkään kiinni. Noniin. Pidä. Voi vit! Kuluttaako sormiin? Pidä. Pidä nyt. Vittu saatana kurva perkele! Ei! Mitä? En mä saanut sitä hyvin sitä sloppia. Se oli sentin liikaa vasemmalla. Mä en saanut sitä litteä kohta. Voi vittu! Tuli tähän korona. Rajoitukset sun muut. Tai, mä olin just helpottamassa, kun meni craft beerille ja siellä oli joku muu. Ouch. Tota. Ei, se on ihan fine. Tuli tuohon kivien kannon väliin.
No niin, saatana. Oliko kovin monta yrttiä vaatia? Ei, todella hyvä. Jees. Se olisi vielä vaikeutettu jotenkin. Niin, vetät siitä nyt jotain esimerkiksi. Jes. Jes, saatana. Seuraavaksi kiipeät sen ilman tuota kantaa.